Tervetuloa suoraan lähetykseen. Suomen yrittäjäkunnassa sana Directa on kirosana. Monet pienyrittäjät pitävät internetin luetteloyhtiö Directa pesun kestävänä huijarifirmana. Poliisille on tehty yhtiöstä jo lähes 1000 tutkintapyyntöä. Yrittäjien mielestä yhtiön laskuille ei löydy perusteita. Mutta Directa kiistää toimivansa väärin, porskuttaa eteenpäin ja jatkaa liiketoimintaansa kriittisten lausuntojen keskellä. Selityksiä on palkattu antamaan huippukallis asianajaja. Directa. Ikävä kyllä tämmöinen on. Ja se on saanut tosiaan meidät todella tekemään töitä. Ja koemme kyllä, että tätä ei me olisi uskoneet, että joudumme taistelemaan näin paljon. Paperiluettelot ovat katoavaa kansanperinnettä ja tilalle ovat tulleet internetin hakemistoyhtiöt. Luettelopalveluja tarjoava Directa on pysynyt otsikoissa jo vuoden päivät. Se myy näkyvyyttä muun muassa pienyrittäjille, joilla ei ole ollut omille kotisivuille tarvetta tai rahaa. MTV:n uutiset kertoi jo viime kesäkuussa sadoista yrittäjistä, jotka marssivat poliisin pakeille ylisuurina pitämiensä laskujen kanssa. Poliisin oli pakko toimia. Elokuussa alkoi esitutkinta. Toiminnasta Directaa epäillään törkeästä petoksesta ja markkinointirikoksesta. Yhtiön toimitusjohtaja Ville Komppa ei näytä medialle kasvojaan. Hän esiintyy julkisuudessa vain hyvällä suomella kirjoitettujen tiedotteiden kautta. Niiden sävy on muuttunut vuoden aikana puolustelevaksi ja aggressiiviseksi. Keskuskauppakamarin liiketapalautakunta on todennut Directan markkinoinnin hyvän liiketavan vastaiseksi 2 kertaa. Directan puolesta selittää nyt huippukalliina tunnettu asianajaja Kai Kotiranta. Luonnollisesti tässäkin asiassa on kysymys vakavasta asiasta, johon yhtiö on suhtautunut vakavasti ja tekee kaikkensa sen selvittääkseen. Tamperelainen kynsien tekijä Raisa Kaukonen on yksi pienyrittäjistä, joka taistelee huomattavasti suurempaa Directaa vastaan. Hän teki Directasta tutkintapyynnön poliisille viime syksynä. Hän oli toivonut saavansa luettelon kautta uusia asiakkaita ja sitoutui palveluun vuodeksi. Mitä sinulle myytiin? Hakupalvelua, jossa rekisteröitymismaksun jälkeen tulee korkeintaan muutama kymppi kontakteista. Eli ihan muutamasta kympistä puhuivat. Kaukosen korviin kaikui kesällä epäilyttäviä tietoja Directasta ja hän pyrki irtaantumaan palvelusta kesken kauden. Se ei onnistunut ja marraskuussa häntä odotti 500 euron lasku. Kontakteja heidän mukaansa on 500 hiukan vajaa ja yhtään aina todellista kontaktia ei tullut. Niin, mistä sitten tietää yrittäjä, että onko sieltä otettu kontakteja? Sanotaan, että mulla on niin pieni asiakaskunta, että mä tiedän kyllä. Ja ne uudet asiakkaat, niin kyllä mä kysyin niiltä, että mistä ne on tullut. Ja yksikään ei ollut tullut Directan kautta. Directa perustaa laskunsa hakuosumiin eli hitteihin. Joka kerta kun asiakasyrityksen tiedot näkyvät hakutuloslistalla, napsattaa siitä yrittäjälle tietty maksu. Kun Keskuskauppakamarin liiketapalautakunta haki hotellia Kangasalta, listalle tulostui muun muassa hotelleja Jurvassa ja Heinolassa sekä matkatoimisto Paimiossa. Liiketapalautakunnan tarkastelussa selvisi, että monien paikallista palveluja tarjoavien yritysten toimialueeksi on määritelty kaikki Suomen kunnat. Directan asiakasyrityksille kertyy tällä systeemillä paljon laskutettavia hakuosumia. Se tekniikka, millä yhtiö hakuosumapalveluaan toteuttaa, on täysin toimiva ja se toimii oikein. Ja tuo tekniikka on myös arvioitettu ulkopuolisella arvioitsijalla ja lausunto on yksiselitteinen. Tekniikassa ei ole ongelmia ja tulokset, joita kyseinen palvelu tuottaa, ovat oikein. Raisa Kaukonen poisti itse hakusanat palvelusta kesken kauden, jottei laskua kertyisi. Silti joka kuukaudelle määritelty hakuosumakatto tuli täyteen. Kuulemma minua on haettu toiminimellä ja Y-tunnuksella, joita en siis käytä missään muuta kuin kuitissa. Yrittäjien kattojärjestö on saanut yli 4000 Direct-aiheista yhteydenottoa. Sen puhelinpalvelu ruuhkautui niin paljon, että järjestö alkoi antaa netissä Directa-neuvontaa.
Tähän suivaantunut Directa halusi sulkea Suomen Yrittäjät ry:n suun ja käytti siinä apuna Helsingin käräjäoikeutta. Oikeus kielsi 500 000 sakon uhalla Suomen yrittäjiä antamasta Directasta totuuden vastaista tietoa. Yrittäjäjärjestö piti tietoja oikeina, mutta sulki sivut pelatakseen varman päälle. Väliaikaisena annettu päätös purkautui viime viikolla. Me annetaan juridisia toimintaohjeita silloin, kun meille tänne yhteyttä otetaan ja apua pyydetään, niin kuin on toimittu aikaisemminkin. Ja luonnollisesti tämä aiheeton turvaamistoimihakemus on aiheuttanut meille paljon kuluja ja vahinkoa, ja näitä tullaan tietysti sitten erillisessä prosessissa vaatimaan Directa Oyltä. Onko teidän tavoitteenne saavutettu? En osaa ottaa tähän kantaa. Yrittäjät hakevat tukea toisistaan. Suursuosion saaneella huijaa.info-sivustolla on kerätty yli 1000 nimeä adressiin, jolla pienyrittäjät peräävät samanlaista lainsuojaa kuin kuluttajillakin on. Jos tämmöinen vastaava tulee uudestaan, me en ainakaan jaksa lähteä taistelemaan. Eli meillä ei ole paikkaa, mihin me otetaan yhteyttä. Poliisi on saanut lähes 1000 Directaa koskevaa tutkintapyyntöä. Esitutkinta valmistuu kevään aikana. Directalta on jo evätty luotettavan kotimaisen tuotteen ikoni avainlippu. Sen sijaan työ- ja elinkeinoministeriö ei näe rikostutkintaa esteinä yhteistyölle. Heidän välinen yhteistyö liittyy työnhakupalveluun. Directakin on löytänyt kevään aikana uusia työntekijöitä kasvavaan bisnekseensä.